到了。6-6. 2-1. Come on, exit. Neljä yksi. Vaihto 2-4. Viisi kaksi. Kuusi kaksi. Seitsemän kaksi. Kahdeksan kaksi. Vaihto 3-8. Neljä kahdeksan. Oikealta 5-8. Vaihto 9-5. Vaihto 6-9.
Vaihto 10-6, eräpallo. Erä 11-6. Pelataan toinen erä. Stenkort johtaa 1-0 ja 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Vaihto 1-2. Vaihto 3-1. Kiitos. 4-1. Viisi yksi. Kuusi yksi. Vasen. Seitsemän yksi.
8-1. Vasen. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi, eräpallo. Vaihto 20. Kolmekymmenen. Neljäkymmenen. Väärin. Erä 11-4. Istoist. Joo. Pelataan kolmas erä ja Stenkort johtaa 2-0 ja 0-0. Vaihto 1-0. Vaihto 1-1. Kaksi yksi. Kolme yksi. Kolme yksi.
4-1 vasen. Vaihto 2-4. 2-4. Vaihto 5-2. 3-5. Neljä viisi. Vaihto 6-4. 5-6. 7-5. 6-7. Vaihto 8-6. 7-8. 8-8. Vaihto 9-8.
10-8. Erä ja ottelupallo. Okei. 11-8. Ottelu 3-0 Stenkorpi.